Suomalainen Finnish Kunlun 2007 retkikunta kiipesi Kiinassa Kunlun vuorilla sijaitsevalle 4 yli 6000 metriä korkealle vuorelle ensimmäistä kertaa maailmassa. Tämä on dokumentti retkikunnan vaiheista ja ennen kaikkea siitä, kuinka paljon kaikkea muuta vuorikiipeilyretkikunnan arkeen kuuluu kiipeämisen ohella. Lähdimme Helsingistä kohti Pekingiä heinäkuun lopussa 2007. Swedish TV. Sinne. Lyhyt elokuvan nimi. Laurin viimeiset sekunnit. En mä halua kuolla täällä. Älä huoli, kyllä me lasketaan sut railoon. Sinne mukanamme. Sopeuduimme Kiinaan hyvin ja asuimme tietenkin 5 tähden hotellissa. Appu piti meistä hyvää huolta. Katsoimme Kansanaukion aamujumpat ja söimme aamiaiseksi hevosmakkarat kaalin kanssa. Paikallista simaa. Viimeisen vuorokauden matkustimme junalla. Tää ei oo sit mikään vitsi, leivässä oli oikeesti naru. Täällä on jotain annus. Mikä toi on? Hammaslanka. Hammaslanka raamen. Kato! Punainen väri ja kaikki. Xinjiang. Achy breaky heart. Mä oon Hiiva Kalja. Päiväkänni. Mä Henri. Rakastan tätä maata. Junamatkan jälkeen huomasimme olevamme Keski-Aasiassa. Vaikka se on sopinut, kato ne kamelikus. I'm Kong. K-O-N-G. Kantapaikaksi otimme Jussin kahvilan, jossa oli hyvä fiilistellä ennen varsinaista kiipeämistä. Kun varusteista on kysymys, koskaan ei voi olla liian tarkka. Kaikki on tarkistettava itse ja osa myös hankittava itse. Lisää banaaneja. Mitäs muut? Mässyä. Joo. Pelrainen karkki. Vähän sillä Sampsakaan jaksaisi syödä noin paljon. Yes. If possible, if not then we will buy ourselves. Pyörii tukkutorilla. Aivan törkeästi skoottereita. Siellä lähtee palkat vaihtamaan. On varmaan vähän tätä valkosipuleita laitettu. No niin, lehmän vatsaa menee. Pelko kerroin. Ei kun kurkkaa se. En saanut videolle, kun se söit lehmän mahaa, että sun pitää syödä toinen biisi. En syö. Mä en ole koskaan maistanut navetan. No. Rahtimme oli teillä tietymättömillä ja tunteet kävivät kuumina. Niinpä päätimme viettää lomaakin ja koettaa kamelisafaria Taklimakanin autiomaassa. Ihan Lapin meininki kamelisafarilla. Erämaan laiva.
Erämaan laiva. Aika jää. Jotka ainakin 300 metriä muukalaislegioonassa, kun sille sanottiin. Viimein rahti saapui ystävämme avustuksella. Älkää muuten käyttäkö Kiinassa DHL. Lähti bussissa 2 puuttuu lukot. Katsotaan mikä tilanne. Onko se murrettu se lukko? Ehjä lukko. On se murrettu. Sitä on rautattu, kato tosta se niin. Pallon päällä. Tätäkin ihan hyvältä näyttää. Joo. Ihan. Eikö me näin nää lapiot tähän päälle? Joo. Ja sitten täältä lähtee kamoja vekänä, siniset tynnyrit tonne eteen on 3 paikkaa. Joo. Autossa on 52 astetta lämmintä ainakin. Okei, siitä... Täältä edessä on säätöä. Mitä sulla on laaja kuulu? Siitä on placement shed. Sitten takana on kelmeitä miehiä. Perällä on pari riviä. Matkatavaroita. Että... Päästään vuorille! Kyllä täällä on niin pirun kuuma. No onkas heillä sitten kuuma? Kyllä on. Ulkona ikkunasta. Kyllä. Kalle hoitaa viimeisiä pörssikauppoja ennen kentän loppumista. Siisti paikka. No, missä on haiveita parhaimmillaan. Tarkastus jossain Karakourumi tai Aspolla. Sitten tulee kuorma-autoja. Matkalla näkyi monenlaista maisemaa, jokea, koskea ja eläimiä. Kallen henkilökohtainen korkeusennätys ylittyi myös autossa. Pitkähkön matkan jälkeen saavuimme Tashkurganiin ja siellä pieneen Tadjikki-kylään, jossa meidät otettiin suurella ihmetyksellä vastaan.